Mitä sun suunnitelma? No, tästä käppäillään tämmösen urbaanialueen läpi tonne rantaan ja sitten siellä istutaan kivellä ja juodaan kahvit ja käppäillään takaisin. Ei sen kummempaa. Niin tää on niinku urbaania käppäily ole. Joo. Mistäs meidän reitti menee? No pyyhkästään tosta moottoritien yli. 100 yli ja sitten Suvilahden rantoja sinne Ahvensaareen. Vai onko se Suvilahden rantoja? No, on se Suvilahden rantoja. Joo. Asuntomessualueella, mitäs? Niin, sitten vähän pyöritään siellä ja pyöritään takaisin. Ja katsellaan matkalla maisema. Seuraavassa alkaa raunioitten läpikävely. Paina vaan se raunioita. Sitten seuraa. Hyppäsikö? Täällä tää näytti olla. Täällä vesi on aika ylhäällä tuossa. Hörpsii kahvia. Skull. Nyt siis me ollaan siellä missä me oltiin. Apuralla. Ahvensaari. Notski-paikalla. Notski-paikka. Kiitos vaan se kaukki. Aurinko paistaa. Öypeli näkyy vastarannalla. Vaasa on aurinkoisin ja tuulisin kaupunki Suomessa. Paikka oli ok. Jatkamme siis kotia päin. Kahvit on juotu ja leivät syöty. Ja nyt kävellään vähän eri reittiä takaisin kotiin. Ollaan täällä mikroautoradan kohdalla. Siinä on oikein luontopuisto. Rupas muuten aurinko paistaa. Mitä? Rupas aurinko taas paistaa. Niin, rupas joo. Urbaani matkakierros on nyt tehty. Mikä sun päällimmäistä tunne? Väsynyt, mutta on millään. Ihan ok paikka oli. Joo. Mutta toi asfaltilla kävely on vähän niin kuin raskasta. Se oli vähän kova. Nyt saunaa sitten.